Okei, se on Skills of Finland täällä ja ei ole tullut pitkään aikaa video ja ajattelin tarvitset niinku palloa tällä yhtään. Eli jos sä teet sen oikealla, niin sitten laitetaan oikea tänne. Sitten käännetään, potkaistaan. Se on se tekniikka niinku. Eli näin. Tänne, jalka tänne taakse tälleen. Päälle. Ja sitten kun se tuntuu mukavemmalta ja sä osaat tehdä sen, niin sitten sen jälkeen otetaan tietenkin pallo. Ja sitten me ei niinku tehdä mitään hardcore pomputus extreme juttuja silleen. Eli me tehdään vaan tästä näin pomputus. Eli tiputetaan pallo. Sitten se tulee. Pallo pitäisi tulla niinku tähän näin. Ja sitten kun se on tullut, se vaan teet näin. Ja sitten se pitäisi tulla. Eli mä yritän näyttää. Vittu. Eikä. Siinä on perusalkeet akalle ja sitten voi alkaa pomputtelemaan ja tehdä. Eli tästä näin. Heti kun on tää tuntunut hyvältä ja silleen sä tunnet, että sä osaat sen tiputus. Sitten taas noin. En mäkään vielä sit ihan hyvin osaa. Ja kyllä se sit lähtee. Ja se oli sit Skills of Finland täällä ja nähdään jakso.